No niin, jatketaan vähän Overlordia ja mennään Raiden Cavernsiin. Ei mennään, vaan mennään. Täältä sitten saadaan vihreät minionit. Joo. Aha. Hei, multa kuoli yksi. Tänne. Niin tosiaan nämä vihreät pystyy menemään näiden vihreitten paskapilvien läpi. Joo, kyllä, huomasin. No niin, eli niin kuin tuo sanoo, että nämä vihreät pystyy tuhoamaan näitä kasveja, mitkä tuottaa tuota vihreätä paskaa, niin kannattaa aina olla muutama vihreä mukana. Itse pidän yleensä sille, että 5 jokkaista, niin kuin että 5 punaista, 5 vihreätä, sitten sinisiä mä nyt en pidän mukana, ellei niitä on pakko. Ja loput on sitten harmaita, eli 10 menee muihin kuin harmaisiin. Tää harmat on kaikkein hyödyllisempiä näistä. Muita ei minusta hirveemmin tarviikaan muuta kuin harmaata. Mä loput on vasta just johonkin tämmöset, että niitä on pakko olla tietyssä kohdassa, että pääset eteenpäin. Mitenkäs mä nyt tuonne? Aijaa. Ja niin, tosiaan näyttää olevan vähän likainen tämä paikka. Annasko vaan musta vähän tulipallolla? Mitä siitä tykkäät? Mä ette käytetä nyt sinne kivelle vaan minne työ menette. Yks vielä. Ei sinne! Yks sinne. Oi vittu, vois vettää facepalmeille vitun talipalloille. Ei! Idiotit, paskahousut. Voi jumalauta. Tänne sieltä. Nyt mä kyllä yksiä taliepalloja perkele. Että se tähän mitään ilman, että kuolevat perään. Mistä löysin muuten, että siellä hetkellä olisi kruunu päässä on kuollut jossain välissä. En tiedä missä lie. Sillä oli niinku just se kruunu ja mitä muuta. Se ihme kultainen lusikka, vai miksi sen sanotte. Oi vittu. Tuo on kyllä ihme paikka, että on kasveja, mitkä tuottaa vihreätä paskasta jotain smägääviä kasveja kanssa. Mitä vittu? Niin tappakaa vaan kaikki. Niin tosiaan tommoset isot piidlet, tai siis koppakuoriaiset. Ne yleensä... Ei, tulkaa takaisin. Niin ne yleensä tuppaa tekemään jotain pahempaa kuin semmoset pienet, että nuo just sattuu ihan mukavasti minioneihin, kun ne tekee semmoisen liikkeet, niin kun lentää vähän aikaa, nousee ylös ja sitten tulee alas sille, että esim. Vihreät tekee semmoisen vihreä wavein muistaakseni, semmoista paskaa, ja sitten nämä punaiset tietenkin tulta ja onko häntä muunlaisia, minä muista. Mutta kuitenkin, varmaan työ äly, että en tiedä, minä olen aika huono selittämään. Tämä tietenkin voisi työntää helvettiin tässä. Ja tuo voisi tietenkin hajottaa. Tulkaa nyt ehkä sitä minun luokse tänne. Hajottakaa, kiitos mulle tämä pieni muuri tästä. Täällä on paikkoja kaikille jänniä. Jos ottais vaikka muutama harmaa siitä. Varuskaita, että mä enemmänkin on ei harmaita. Mitäkään täällä pitäisi tehdä varmaan työntää tuonne loppuun asti. Se varmaan hajottaa ne kasvit, veikkasi. Että tosiaan juo vähän mehua. Hirveä jano. Mutta sitten kun juo mehua, tulee helvetissä limmaa kurkkoa ja sitten vituutta. Tuolla on vihreitten. Mikä vittu onkaan, joku haivi. Mikä, en tii. Mutta kuitenkin. Tässä varmaan ostaa helvetissä limppari. Just älyisi. Sitten juo kaikki sen ruveta kuvaamaan tai niin rekordaamaan. Olisi jälkää vittu joskus siihen.
Voi perhana, miksi en voi tuhoa ne perhanan kasveja? Vittumaisia turhia paskoja. Se, että helvettiin tuommoset. Tää tosiaan täältä me päästään tonne vihreitten kotipaikkaan, mikä onkaan kotikivi. Ja nyt me voidaan ottaa sitä vihreitä käyttöön. Mulla on saatu yhden kiitettävän määrä vihreitten Life Force. Yps. Nyt kuitenkin, siinä nyt on 5 näitä vihreitä. Vittu, mä tarvii enemmän niitä. Punaisia, ei. Ei, sinne. Niitä ei tarvita. Noin, sitten kaikki vihreät tuonne vaan. Punaisia ei tarvita, ne on turhia. Nyt vaan pitää näillä ruskeilla sitten puolustaa sieltä, jotta möllejä tulee vastaan. Juu, kuhan kärkiä. Sieltä nyt tuli vähän rahaa, sillä kato on vielä, mutta en minä nyt jaksa. Vihreät kaikki vaan sinne. Ja niin tosiaan nämä sitten putsaa kaikki nämä. Ihan suhtalaisen nopeastikin. Ja nyt vähän lakittaa, en tiedä minkä takia. Joko tilaa lopussa tai jotain muuta paskaa, on mulla ehkä joku 300 gigaa vielä jäljellä, että en nyt usko, että ihan heti on tilaa loppumassa, mutta ei sitä koskaan voi tietää. Hei, siellä on tommonen ihme paskakoppakuoreinen, niin kuolehan nyt koppakuoria aina, mitä? Koska mä en tänne suuntaan mennä varmaankin. Mä en tosiaankaan muista tästä, niinku tästäkään pashaakaan. Kyllä mä sen verran kyllä muistan tästä paikasta, että jos pitää näitä perään vihreitä nytylöitä vähän muutama ottaa pois ja niin edespäin. Kaikki vaan pois. Näitä ei täällä tarvita. Siinä taisi olla viimeinen. Jep. Niin tosiaan sitten kun nyt kun on nämä vihreät, niin me voimme tuhoamaan ihan muutama useampi niitä nötylöitä, mitä ne... Tai siis mitkä pitää sitä puuta hengissä. Perään kun mä oon ihan jäässä jotenkin kummasti. On vähän semmonen outo-olo, että ei hirveemmin tunnu puheita tulevan mistään tai mitään muutakaan. Oi vittu, vieläkin tarvitaan vihreitä. Tulkaa nyt siltä. Montako? 6 ja 9. Kaikki vaan vihreät tänne. Vähän turhaa, tai siis ihan liikaa näitä kasveja täällä. Ei niitä tarvitse olla näin paljon. Muutama kasvi on jo ihan tarpeeksi, näitä on ihan helvetissä niin. Jostain vaan eteenpäin. Voisi mutta kuvata monta playdia vähän se. Olisi varmaan ihan mukavaa. Kyllä se tiiä. Saattaisi olla ihan mukavaa. Näissä saa niinku 3 kappaleella. Eikö nyt saa ihan mukavasti. Ja mun takana on tietenkin yksi. Jep. Tappa tulipalo siitä mukavasti ja kuole pois. Mutta tulipallo on ihan suhtalaisen tehokas näköjään, että sillä sen tää tekee jotain. Mä en yleensä käytä taikaa tässä pelissä. Näköjään tuo tekee ihan tarpeeksi paskaa tuo tulipallo, että sitä kannattaa käyttää. No niin, siitä vaan kaikki nuo myrkylliset paskat helvettiin ja sitten mennään eteenpäin. Dödip. Mitäs tää on? Siellä on trölli. Jep, jep. Sinne vaan. No siellähän ne on. Niin tosiaan nämä vihreät aika hyviä näitä isoja vastaan, esim. Trolleja justiinsa. Niin ne tappaa ne aika nopeasti. No hyvä, mulla on just tarpeeksi tähän näitäkin kantamaan. Mä just menetin muutaman nimittäin tossa. Laitan muutama lisää sille. Tosiaan eteenpäin. Jaa, vittu. Minä älyin, että myös tuommoistakin pitänyt siellä painaa perhana. No, kerkeä se tehdä myöhemminkin, eli nytte.
No niin, eteenpäin, Juoskaa. Juoskaa, pitää ottaa vähän mehua taas. Koska mehu on hyvää. Ja se virkistää vähän, se on vähän semmonen väsynyt olo nyt. Heräsin tuossa 5 tuntia sitten, mitä? No ei, heräsin mä enemmänkin, no voi perhana. Olis miksi näitä kasvoja pitää olla näin paljon? Ei tämä vaikeuttaa sinun pelaamista yhtään, että mä voin hidastaa sinua helvetistä. Vammasta. Kyllä tässä vaiheessa varmaan pelintekijöiden pitäisi tietää, että kyllä niitä nyt osaa varrua tommosia vihreitä paskoja, mitä tällä on kesken kaiken. Ämpäri paikkoja. Millekin meidän pitää just eteenpäin? No ei, siinä on sitten se paikka, mihin me perään pitää viittua. Sitten lähdetään helvetti täältä tuhotaan muutama niitä nödyylöitä, että saahan tapettua se tyyppi, sitten me päästään. Mikä se paikka on? Miksi sitä sanotaan? Dwarfin paikka. Mutta joo, me nyt käytiin tämän paikka. Mä oon kuvannut varmaan ihan tarpeeksi tätä paikkaa. Elikäs. Mä nyt lopetan tämän tähän. Ja nähdään sitten seuraavalla kerralla. Että moro.